Joo, tosiaan kiitoksia siitä, että sain tulla puhumaan tänne tästä erittäin tärkeästä aiheesta. Alun pitäenhän tänne piti tulla opetus- ja kulttuuriministeriöstä Iina Berden, mutta hän oli valitettavasti estynyt ja pyysi, että jos mä tulisin esittämään tämän asian hänen puolestaan. Ja tosiaan mä olen Marianna Lehtinen ja toimin Tampereen kaupungilla lasten kulttuurin johtavana koordinaattorina. Ja tässä tehtävässä on myöskin ollut opetus- ja kulttuuriministeriön jokaiselle lapselle ja nuorelle mahdollisuus harrastaa työryhmän jäsenenä. Ja tämä mun esitykseni perustuukin suurimmaksi osaksi nyt juuri tämän työryhmän raporttiin ja sitten valtakunnalliseen koululaiskyselyyn, jonka opetus- ja kulttuuriministeriö on nyt tänä vuonna tehnyt toisen kerran. Ihan ensin siitä, että mitä tämä harrastaminen oikein on. Eli tässä työryhmänkin raportissa määriteltiin, että harrastaminen on ohjattua tai se voi olla myös omatoimista, ryhmässä tai itsekseen tapahtuvaa toimintaa. Ja kun puhutaan jokaiselle lapselle ja nuorelle mahdollisuus harrastaa, niin silloin puhutaan yleensä noin 6-18-vuotiaista lapsista ja nuorista, joita Suomessa on noin 780 000. Erilaisissa tutkimuksissa ja selvityksissä on hyvin kyllä osoitettu se, että harrastamisella on suurikin merkitys lasten ja nuorten ja kaikkien hyvinvointiin. Eli se edistää tätä kasvotusten tapahtuvaa sosiaalista vuorovaikutusta, toimii itseilmaisun väylänä, sen kautta vaalitaan kaverisuhteita ja saadaan uusia kavereita, voidaan kehittää itseä, löydetään omia vahvuuksia ja harrastamisen nähdään olevan myös tosi voimakas tekijä syrjäytymisen ehkäisyssä ja myös siinä keinona auttaa syrjäytyneitä nuoria. No totta kai harrastaminen myös tuottaa mielihyvää ja positiivisia onnistumisen kokemuksia. Nyt tässä tämän päivän teemana on tämä rahapuhe, mutta mun täytyy nyt heti alkuun sanoa, että esimerkiksi harrastamiseen käytettyä kokonaisrahoitusta, sitä mitä valtiot, kunnat, säätiöt ja vastaavasti perheet itse, niin sitä ei ole tiedossa. Eli me ei tiedetä, miten paljon julkinen valta ja yksityiset toimijat käyttää rahaa tähän harrastamiseen. Arvellaan, että valtio käyttää ehkä noin 10-60 miljoonaa euroa. Seurakunnat on ehkä laskenut vähän tarkemmin, että heidän panostuksensa on 330 miljoonaa euroa. Tässähän ei toki ole mukana sitten se, että miten valtio muuten avustaa erilaisia toimijoita, jotka tarjoaa harrastuksia, tukee erilaisia liikunta-, kulttuuri- ja nuorisotilojen rakentamista. Eli todellisuudessa tämä valtionkin panostus on todennäköisesti moninkertainen tähän mitä äsken sanoin, siihen verrattuna. Ja ministeriössä onkin nyt käynnistetty tämmöinen arviointihanke, jossa on tarkoitus laskea vähän sitä, että minkälaisista erilaisista puroista tämä harrastamisen tukeminen syntyy ja myöskin, että minkälaisia vaikutuksia tällä rahallisella panostuksella on. Mutta nyt täytyy tosiaan valitettavasti sanoa, että en pysty sanomaan, mitä raha niin kuin laskettavasti, minkälainen panostus sitten aiheuttaa minkälaisen hyödyn, mutta kerron kyllä sitten muuten tästä harrastamisesta ja siihen liittyvistä asioista. Seuraavaksi sanon muutaman sanan tällaisesta valtakunnallisesta koululaiskyselystä, jonka opetus- ja kulttuuriministeriö on nyt alkuvuodesta tänä vuonna tehnyt toisen kerran. Ja se on tehty kaikille ensimmäisen viiva 10 luokan oppilaille Suomessa. Ja siinä on selvitetty harrastamista, harrastamattomuutta ja sitten myös näitä harrastustoiveita sekä kulttuuri- että liikuntaharrastusten tiimoilta. Ja tämä kyselyhän liittyy nyt hyvin voimakkaasti tähän hallituksen kärkihankkeeseen, jolla edistetään nimenomaan tätä lasten ja nuorten harrastamista ja erityisesti taide- ja kulttuuriharrastamista. No, kyselyn tuloksena löytyy, että 4/5 lapsesta on harrastus, josta pitää. Eli asiathan on melko hyvin. Tämä taulukko tässä niin tähän valtakunnalliseen koululaiskyselyyn, mutta myös nuorisobarometri ja vapaa-aikatutkimukset antaa samansuuntaisia tuloksia. Huomattavaa on se, että vaikka alakoululaisilla tämä harrastamisen tilanne on huomattavasti parempi, yläkoululaisilla sitten taas tulee semmoinen pieni notkahdus siinä, että harrastusta ei ole. No mitä lapset ja nuoret sitten sanoo, että minkä takia he eivät harrasta tai miksi heillä ei ole harrastusta? Sekä ala- että yläkoululaisilla tärkeimmäksi syyksi nousee, minulla on muuta tekemistä. Ja tätähän me ei ihan tarkalleen tiedetä, mitä se sitten tarkoittaa. Sehän voi olla esimerkiksi jotain sellaista, mistä vastaa ja itse ei ajattele, että se on harrastamista. Se voi olla esimerkiksi lukemista tai elokuvia tai skeittausta tai jotain muuta tällaista omaehtoista tekemistä, mistä taas me sitten katsotaan, että kyllä sekin ihan siksi harrastamiseksi lasketaan. Sekä ala- että yläkoululaisilla muita syitä on se, että harrastus on liian kallis, tai harrastusta ei ole tarjolla, tai ei yksinkertaisesti ole aikaa.
Alakoululaisilla nousee myös se, että he kokee, että ei ole kavereita, joiden kanssa harrastaa. Yläkoululaisilla taas se, että sopivaa ryhmää ei löydy. Muista tutkimuksista tiedetään, että suuri merkitys lasten harrastamattomuudelle on myös se, että kotona ei tueta siihen harrastamiseen ja siihen harrastamisen kulttuuriin. Ja yksi tärkeä syy on myös se, että meillä on paljon tukea tarvitsevia lapsia ja nuoria, jotka sairauden, vamman tai esimerkiksi nepsyhaasteiden vuoksi ei pysty osallistumaan tällaiseen niin sanottuun tavalliseen harrastustoimintaan, jotka vaatisi vähän tukea siihen omaan harrastamiseen. Ja tämä on yksi suuri haaste, johon olisi syytä pureutua. No mitä lapset sitten haluaa harrastaa? Taideharrastusten osalta alakoululaiset toivoo parkouria, street- ja showdanssia, elokuvaa ja animaatiota, kuvataidetta ja valokuvausta, ja tämä koskee myös yläkoululaisille. Liikuntaharrastusten osalta taas nousee lumilajit, ulkopalloilulajit ja sisäpalloilulajit. Alakoululaiset haluaisivat harrastaa uintia ja yläkoululaiset kuntosalia, eli aika tällaisia perinteisiä harrastuksia voi sanoa. Vapaan kentän toiveissa nousee erilaisia eri-ikäisten lasten ja nuorten toiveita, muun muassa siihen liittyen, että toivottaisiin, että harrastuksissa ei kiusata. Ja jos joku on jossain lajissa todella huono, niin ei tarvitse mollata. Tämä on esimerkiksi viidesluokkalaisen pojan toive. Ja kahdeksasluokkalainen poika toivoo, että harrastusvaihtoehtoja tulisi olla enemmän. Ne ei saisi maksaa ollenkaan, koska kaikilla ei ole mahdollisuutta maksaa koko harrastusta. No sitten mennään tähän jokaiselle lapselle ja nuorelle mahdollisuus mieleiseen harrastukseen, tällaisen harrastustyöryhmän esittämiin keinoihin, että miten me voitaisiin varmistaa se, että kaikilla lapsilla ja nuorilla olisi mahdollisuus harrastaa. Ja tämä on tosiaan työryhmä antanut tämän raportin opetus- ja kulttuuriministeri Sanni Grahn-Laasoselle nyt tämän vuoden maaliskuussa, eli aika vastikään. Ja näitä asioita, mitä tässä sitten esitetään, niin ollaan sitten viemässä eteenpäin. No ensimmäinen asia, mitä ehdottomasti esitetään, on se, että lasten ja nuorten osallisuutta ja kuulemista vahvistetaan. Eli lasten ja nuorten omia harrastustoiveita pitäisi enemmän kuunnella. Mitä lapset ja nuoret itse haluaa harrastaa? Ja koko tämä hallituksen kärkihankekin perustuu nimenomaan juuri siihen, että tarjotaan sellaisia harrastuksia, mitä ne lapset ja nuoret itse toivoo. Toinen tärkeä asia on tämä koulun merkitys harrastuspaikkana ja yhteistyö koulujen kanssa. Eli se, että harrastustoimintaa viedään sinne koulun tiloihin iltapäiviin, on moneenkin asiaan ratkaisu. Se on ratkaisu siihen, että ei tarvitse lapsia iltamyöhällä kuskata erilaisiin harrastuksiin. Se on ratkaisu siihen, että iltapäivät ei ole niin pitkiä ja yksinäisiä. Ja se on ratkaisu myös siihen, että ylipäätänsä se harrastaminen tapahtuu tämmöisessä tutussa ja turvallisessa paikassa. Mutta yhteistyötä koulujen kanssa muutenkin tulee tehdä. Eli kouluhan on siinä mielessä ihan ensiarvoisen tärkeä paikka, että sitä kautta saavutetaan kaikki lapset ja nuoret, myös ne, joiden vanhemmat ei välttämättä ole kauhean aktiivisia siinä harrastamisasiassa. Lisäksi koulujen kanssa voidaan tehdä yhteistyötä koulukuljetusten järjestämisessä niin, että kuljetusten varassa olevat oppilaat eivät jää harrastusten ulkopuolelle siksi, että kuljetusten takia pitää lähteäkin aikaisemmin kotiin. No kolmas tärkeä asia on se, että raha ei saisi olla este harrastamiselle, eli myös vähävaraisten perheiden lasten harrastusmahdollisuudet tulee turvata. Ja tähän on tarkoitus kiinnittää huomiota valtionavustusten myöntöperusteissa, mutta lisäksi myös olisi tavoitteena, että toimeentulotuen maksatukseen laadittaisiin tämmöinen yhtenäinen valtakunnallinen käytäntö niin, että myös vähävaraisten perheiden sitten harrastuksia tai lasten harrastuksia voidaan korvata. Harrastusryhmiin pitäisi saada enemmän valinnanvaraa. Tämän harrastustyöryhmän jäsenet haastattelivat muun muassa lapsia ja nuoria siitä, että mitkä heidän kokemukset on tähän harrastamiseen liittyen. Ja erityisesti yläkoululaiset sanoivat, että siinä iässä on hirveän vaikea aloittaa uutta harrastusta, koska alkavia ryhmiä ei sen ikäisille ole. Ja yläastelainen ei mielellään lähde ekaluokkalaisen kanssa samaan harrastusryhmään aloittamaan jotakin uutta harrastusta. Tämmöinen pitäisi huomioida. Mutta sitten myös se, että ei vain kilpaurheilua, ei vain sitä sellaista hyvin tavoitteellista ja paljon aikaa vievää, vaan myös enemmän tällaista höntsäharrastamista ja tämmöistä mukavaa yhdessä tekemistä.
Sitten viidentenä nostettiin esille myös tämä hyvien käytäntöjen levittäminen erilaisten platformien avulla, muun muassa nuorisopassit tai sporttikortit, joilla voi kokeilla harrastuksia, että saa ihan oikeasti kokemuksen siitä, että mitä joku tietty harrastus on, ja sitten löytää sen oman harrastuksensa. Ja erilaisia innovaatioita esitetään myös harrastusten löytämiseksi, eli esimerkiksi kouluihin tämmöinen harrastusviikko, jossa saa tietoa harrastamisesta ja erilaisia kokeiluja, mutta sitten myös on ehdotettu tällaista sovellusta, josta voisi sitten saada tietoa harrastamisesta, tietoa erilaisista ryhmistä, tietoja vapaista tiloista ja esittää myös omia toiveita siitä, että mitä haluaisi harrastaa. Ihan muutamalla sanalla sanon myös sen, että muuta tällaista ajankohtaista, niin tähän harrastustakuun puolesta, tai tähän harrastustakuuseen on nyt sitoutumassa ainakin suurempia kaupunkeja. Itse tiedän tietenkin Tampereen tilanteen parhaiten, eli Tampereen kaupunki on sitoutunut tähän harrastuslupaukseen jo strategiatasolla, mutta on kuullut, että ainakin Espoo, Vantaa ja Helsinki on myös tekemässä saman, ja varmasti monet muutkin kaupungit ja kunnat. Ja erilaisia toimenpiteitä tähän liittyen sitten suunnitellaan, muun muassa tukea tarvitsevien lasten ja nuorten harrastusmahdollisuuksien lisääminen ja kaupungin tilojen tarjoaminen lasten ja nuorten harrastamiseen maksutta. Sitten nostaisin ihan nopeasti esille vaan tällaisen Pirkanmaan kulttuurihyvinvointisuunnitelma, joka on Pirkanmaan sairaanhoitopiirin laatima. Ja sieltä tulee tämmöinen suositus. Jokaisen pitäisi nauttia 100 minuuttia kulttuuria viikossa. Ja tämähän liittyy mitä suuremmassa määrin myös tähän harrastamiseen. Tulevaisuuden suunnitelmiin liittyen, tämä ei ole nyt ministeriön eikä tämä ole itse asiassa myöskään Tampereen kaupungin virallinen, vaan tämä on ihan tämmöinen omaa ja pienen ryhmän tämmöistä ajattelua, että voisiko olla mahdollisuus, että harrastamista lisäisi myös se, että tulevassa maakuntauudistuksessa HYTE-kertoimiin lisättäisiin kulttuuriindikaattorit, jotka sitten voisi liittyä muun muassa harrastamiseen ja harrastusmahdollisuuksien tarjoamiseen. Kiitoksia.